Oletko huomannut, että olemme tulleet riippuvaisiksi autoistamme? Teetkö sinäkin jopa muutaman 100 metrin matkat autolla, et ehdi kuntoilemaan ja autollesi ei löydy parkkipaikkaa? Mitäpä jos vaihtaisit kulkuneuvoa, hyppäisit pyörän selkään, joukkoliikenteeseen tai kävelisit? Kauniainen on sopivan kompakti kaupunki. Tutkitusti alle 5 kilometrin matkan taitat nopeammin pyöräillen kuin autolla. Pyöräillen olisit jo perillä ja lompakkosikin kiittää sinua. Liikkumisen terveysvaikutukset ovat kiistattomat. Tutkimusten mukaan puolen tunnin päivittäinen reippailu kävellen pidentää elinajan odotustasi parhaimmillaan jopa vuosia. Samalla lihaksesi ja keuhkosi vahvistuvat. Kun liikut, mielialasi ja ulkoinen olemuksesi kohenevat ja tutustut ympäristöön sekä lähiluontoon tuorein silmin, vaikkapa kauppareissulla. Valitsemalla kestäviä liikkumisen tapoja tuet yhteistä ilmastotyötämme. Päätavoitteenamme on hiilineutraali Kauniainen vuoteen 2030 mennessä. Tavoitteen yksi kulmakivistä on yksityisautoilun vähentäminen. Lisäksi teet kaupungistamme viihtyisemmän vähentämällä melua, pölyä ja pienhiukkasia. Yksi tapa vähentää autoilua on jäädä itsekin kotiin. Etätyöskentely on erinomainen keino vähentää autoilun päästöjä. Siis myös sinun panostuksesi on tärkeä yhteisellä matkallamme kohti kestävämpää huomista. Kaupunki tekee osansa kestävän liikenteen eteen parantamalla asteittaisesti kävelyn ja pyöräilyn kaupunki-infraa ja joukkoliikenteen palveluita. Jätä auto siis kotiin ja kokeile muita liikkumisen vaihtoehtoja. Tehdään yhdessä Kauniaisista hiilineutraali kaupunki elää.